Tää on mun työni kiertää ympäri Suomea puhuu ihmisille. Tää on oikeesti tää on ainoa duuni mitä mä voin tehdä, koska mä aina mokaan työhaastattelut. Mä en tiedä, kun aina pitää sutkautella. Mä en tiedä, mikä siinä on. Aino mun oikea työpaikka, missä mä oon ollut 7 kesää pohkoon ruokatalon lihaleikkaamassa. Alkupalotteluosastolla mä oon palotellut noin 1 000 000 sikaa elämäni aikana. Ja mä pääsin sinne töihin, mä en enää tänä päivänä niin usko millä. Koska se oli siis, se oli miehinen paikka, jos miettii lihaleikkaamon teurastalon. Minä siellä, mä olin 18. Mä näytin silloin oikeasti vielä nuoremmalta. Nyt mä näytän nuoremmalta kuin arikoiminen rippi koulussa. Mä olin ihan yleensä, jos mä olin siellä työhaastattelussa. Ensinnäkin sitä piti semmonen vanha teurastaja sitä työhaastattelussa. Mä veriset vaatteet päällä. Mä olin sanonut, että minä olen tulossa töille töille. Se on hieno, kun se katto, siellä otetaan luulot pois heti. Niin otetaan siitä, että se työ on kova. Se katto mua suoraan silmiin. Kuule poika! Miten sä luulet pärjääväs? Jos sun pitää tuijottaa kuollutta eläintä 8 tuntia! Katoin vähän aikaa sitä ja vastasin, mun ennätys on 10. Ja aloitin seuraavalla maanantaina.